Mä otan tosta suoraan näistä. Joo. Vasemmalta sit. Joo. Niin tässä pelissä mä en ota armoria ja sitten mä yritän ottaa sitä strength potionia ja... No mä saan armoria, mutta mä en ota sitä. Lähde suoraan sinne portaisiin. Missä ne nykyään onkaan. Mä en tiedä yhtään missä ne on. Et sä lähtenyt sinne, menit sinne portaisiin? Joo mä nyt näen ne. Jos näissä on ne portaat. Jos oot siellä niinku ihan ekana. Mulla on sulla armoria, mulla on sulle chestplate. Juu, hyvä. Mä oon siinä oikealla olevassa talossa sit, kun sit mä... Mikä ase sulla on? Ei mitään. No, tässä on. Tossa noin. Vittu mä pelin takas. Näin kauan kesti niinku first partissa. Oho. Ja kiitti sulla on. Assassin. Okei. Kompassi. Sä voit kattoo tuolla pelaajia. Sitten kun saadaan potion. Mikä mulla on armoria päällä? Pääset vaan jos sulla laittanut. Ja täällä on meidän potionimme. No niitä se näkee myös miten se saa sen potionia alla. Sitten kaikki voi nuupata sen kanssa. Paljon siinä oli mennyt aikaa, että se... 3.8, niin sit toi raja tulee tosta läpi. Eikö se oo suunnilleen samaa kuin Soprisop? Niin. Joo. 4 minuutin kohdalla se on... Mä sain ironin tommosesta tuunista. Tässä on meidän strength potion. Onko sä kattonut tätä? Onks tää pelaimis? Mä tiedän. Sulla on armori päällä. Täällä on päällä. 38 blokkia. On. Sulla on armori päällä. Onko? On. Ei vittu. No pelaat tää tälleen. Ota tosta. Joo. Ei se toimi enää. Mutta mihin se pelaa? No näytetään miten toi strengthi menee. Missä se tyyppi? Missä? Tuu tänne. 27 blokkia täällä päin. Se on tossa talossa. Mene sit toisesta vastaan. Eikö mitä helvettiä? Se on siellä takana. Tai jotain tyhmää. Mä menen tonne takaisin tonne. 22 blokkia. Missä hitossa se on? Mä menen tonne isolle talolle tuu Se on säkissä. täällä päin. Eiku mitä? Se seisoi äsken tässä ja me ei nähty. Tuu sinne isolle talolle. Joo. Ollaan varmaan vaan sokeita. Oi että. Tuossa se näkyy. No on vieläkin hallussa siltä. Vaikka mulla on ne armorit. Sieltä saa leipää. Saako? Ainakin yhden leivän sain. No siellä enää on. Mä edes katsoin. Joo, tuo on tyyppi. Mennään tappaleen. Okei, sillä on kivi. Tuossa on soppaa. Heitä. Tiimin päällä. Joo, tuu takaisin. Tapellaan, nyt. Joo. Käytän tyypin tän nimen. Okei, joo, noin. Mitä ihmettä vähän se? Noin. Easy. Takaisin vaan sinne. Ne ei kyllä oikein osannut tapella, ne vaan kyykki sinne, ne ei ajatellut, että mä oikeesti taas tappelaa. Ne ei tehnyt yhtään damagea muuhun. Okei, mene ulos. Koitetaan molemmat ottaa, mä heitän sen sulle. Ettei se lähettäisi. Jos se tulis. Puto! Nyt se putos! Saiks mä sen? Sain. No ulos vaan. Tuolla on tyyppi. Tyyppi joo. Mä oon aika lovi kyllä. Messe sen kimppuun. No mene vaan läpi, älä mene sinne. Älä mene ollenkaan. No tapetaan sit. Noin. Onko sulla mitään tavaraa mulle? Tossa tyyppi, ei voi nyt puhua. Oho, vähän kompo. Noin. No niin, nyt anna mulle tavaraa vähän. Ei mulla oo mitään. No mulle ei jakaa kyllä yhtään mitään. Vähän kaikki käy. Bovi. No niin, mulla on full kultainen armor.
No niin, mitä tehdä? Syö. Porkkana. No niin, täällä on 4 tyyppiä jälleen, mukavaa. No niin, tää taitaa olla aika helvästi ilman tota potioniakin. Mut sä voit näyttää sen voiman. Laita DM. 135. Joten Katriina. Pitäisikö vaan ottaa siihen asti? No ei kyllä. Ei kun mennään tappelemaan. Mulla on 1 timantti, onks sulla? Mulla on vaan ironi. Osaisin se tuunista. Mikä ase sulla on? Kivimiekko. 57 blokkia täällä päin. Eiku tuolla sit on, mä näen sen. No, ota, syöt sen nyt. Joo mä otan. Sillä on hyvät armori. Ei kauaa. Full Iron ja Timu pöksit vielä. 1,5 minuuttia aikaa. No mulla on minuutti deathmatchissa sen kaa. Älä jahtaa sitä sinne se, kun tää damage kuitenkin rajasta. Mennään nyt vaan. No mä en osu perässäs. Joo, no se... Melkein kuolee tohon rajaan. Kato! Tuli! Tuu takas! Joo, mä oon tässä. Mä tein siellä damagea, toi raja tekee siellä damagea. Söpöö. Oot sä juonut sen nyt? Joo. Paljon sulla on jäljellä vielä? 52 sekuntia. No niin mä rupeen päiviin heti teppiä. Tää mangoa. Juu. Nyt on siitä jotain TNTtä tuohon. Se kuolee yhdestä varmaan. Noin, ei pöyhtää. Noin tehokas se potioni on. No niin, mut kun se oli ottanut damagea. Noin. Aika helppo peli. Strength potioni on ihan liian hyvä. Auko. Helposti. Noin.